Hei, uudelle kaudelle 2019. Hei, hiljempaa. Miksi? Hakkarainen herää. Hei, kahdet vaalit tulossa. Pitäis keksiä varmaan puolueista uusia lisejä. Tai me voidaan mennä vaan vanhaan. Eli demarivitseillä. Nimenomaan. No entistä vanhempia, niin miksei. Mites kokoomus? Se oli helpompaa jotenkin, kun oli Alexander Stubb. Orposta on tosi vaikea keksiä mitään. Mutta joku mehiläisiin valinnanvapautta tai semmoista. Niin. Kyllä se siitä lähtee. Ahneita, empatiakyvyttömiä. Entäs keskusta? No se on nyt helppo, eikö? Mun mielestä ehdottomasti jatketaan perinteisen linjalla serkun naimisjuttui, eläimiin sekaantumisjuttui. Tavallaan miksi lähteä keksiä lammasta uudelleen? Näin on. Ja sitten eikö jotain niin kuin maataloustukea välissä voi olla. Mutta sitten tärkeä asia, uutta lähetysaikaa mietitään. Kakkoselta tullaan joko kello 21, 21.30 tai kello 22. Tai miten olisi 21.50? Niin kompromissina tavallaan. Kyllä mä dikkaan tosta. Se ei ole niin, niin itsestään selvä kuin esimerkiksi tasan selvä. Kyllä se on helppo sanoa, helppo muistaa. 21.50. 10 vaille 10. Kakkosella. 21.50. Anders, sulla on tosi samanlaiset varpaat kuin mun siskolla. Mm-hmm. Niin muuten on. Hei.